Kamera tarkenee. Mä kuvaan tossa aamullakin vähän kun menen kouluun. Mut silti. No juu. Mä puin tällaisen kivan vaatteen, mikä mun kaverilta jäi tänne. No, ei sitten. Jotenkin näkyy. Siis tällainen hieno timanttikoru silti. No, kuitenkin. Siis mä kuvaan vielä tossa aamulla, kun mä lähdin kouluun. Niin siinä kuvan ennen kuin mä menen kouluaamulla, niin tänne koulumatka, niin silloin en ehkä ihan kuvaa, mutta silti aamulla kuvaan, kun mä puin ja noin, mutta silti. Sitten mä lähden kouluun ja sitten koulun jälkeen mä teen taas videon, kun mä lähden äitille. Mut sit mä laitan sen silleen paussille, että se jossain vaiheessa myös poistuu, mut sit mä kuvaan tossa kotipihassa. Mut silti. Tää oli vaan tämmönen kommentti, että mä teen semmosen videon ja näin. Mut silti. Mä ajattelin nyt vaan tehdä tällaisen hienon jutun. Vähän hankalaa kuvata näin, kun käsi tärisee. Mut kyllä se on näin paljon helpompaa kuin ilmasta. No, moikka! Lol.